No yhteisjuoksussa on kiva, että täällä on kivoja tyyppejä ja koko perhe ollaan täällä samaan aikaan harjoittelemassa. Se on kiva. Yhteisjuoksuissa on se hauskaa, kun saa treenata yhdessä. Täällä on kiva käydä juoksemassa, kun kaikki juoksee isossa porukassa ja sitten mä haluan parantaa kuntoa. Okei, hei, näköjään Keijokin on tullut paikalle, niin voidaan kaikki lähteä. Okei, mennään vaan. Moi, mun nimi on Petri Sundén ja tuosta lähti juuri meidän viikoittainen yhteisjuoksu. Itse toimin valmentajana tässä tänä keväänä 2012 lähtölaukauksen saaneessa Uusimaa juoksee -hankkeessa. Meillä on täällä parhaimmillaan ollut yli 50 juoksijaa, ikähaitarin ollessa 6 vuodesta 60 ja lähtötaso on aivan laidasta laitaan. Jos olet siis harkitsemassa juoksuharrastuksen aloittamista tai jo kokeneempi konkari, tervetuloa mukaan. Hankkeen tavoite on tarjota kaikille mahdollisuus yhdessä juoksemiseen sekä antaa osallistujilleen lisätietoa juoksemisesta yleensä. Tärkeänä tavoitteena näemme myös tarjota mahdollisuuden lapsiperheille yhdessä liikkumiseen. Jos esimerkiksi nelihenkisen perheen lapset ovat 6 ja 11 vuotta, on koko perheen mahdollista tulla mukaan ja jokainen pääsee liikkumaan omalla tasollaan ja ryhmässä. Näin usein myös niin kiireelliset perheen äidit saavat mahdollisuuden liikkua hyvällä omalla tunnolla. Käy myös nettisivuillamme www.uusimaajuoksee.fi. On hauska, kun Mindy on mukana. No.